Chadam, Rahapodin jakso 345. On muuten Volvo, sekin. Hei, tervetuloa takas, Martin. Kiitoksia, kiitoksia. Ja sä, oot tota, ollut vähän niin kuin Rahapodin lähettiläänä, mm. koska me ei tyydytä siihen, että vaan... Me ollaan täällä ja katsotaan ei. jotain webinaareja ja luetaan dokumentteja. Ei. Me halutaan tarjota kuulijoille parasta ja se tapahtuu sillä tavalla, että lähetetään meidän mies sinne leijonan suuhun. Joo. Tutustu tilanteeseen ja raportoimaan siellä, että mitä, mitä tapahtuu. Ja missä sä oot nyt oikein ollut? No mä oon ollut Singaporessa. Singaporessa. Joo. Tämä, tämä kauko hubi, rahaelämän keskus siellä lähellä kaikkia, niinkö? Juuri näin. Siellä on tullut käytyä ja tota, se on nimenomaan kaikkia noita asioita, mitä sä just kuvailit. Ja sitten se on aika keskeinen paikka myös, myös tota, ö, nyt Tämän Kiinan geopoliittisen riskin seurauksesta syntyneen tietynlaisen liiketoimintojen niin kuin Kiinasta ulossiirtymisen kannalta, koska kaikki ne maat, jotka on siinä Singaporen ympärillä on periaatteessa vastaanottaa erinäisiä toimintoja Kiinasta. Niin jos ei kukaan tiedä, että Singapore on pieni pieni Espoon kokonen valtio siellä Malesian Niemimaan kärjessä. Joo, ja, ja, se, ja sinne menee silta, että se on niinku vielä sen Niemen, Niemestä niinku saari. Ja, ja tota, mä oon pyöräillyt sen ympäri, en tällä kertaa, mutta edellisessä elämässä, ja tota, se on niinku noin, sanoisin, 160 kilsaa, jos menee niinku rantaa pitkin. Ympäry, siis. Kyllä, kyllä. Eli käytännössä aika pieni, sit, koska jos 160 kilsaa ja 2 PR vai P2R, mitä mahtoi olla tuo <laughs> piiri suhteessa tähän halkasia, niin, niin ei sitä monta kilometriä tämmöisenä läpileikkauksena tule. Aika ne pieni, Pläntti. Pieni pläntti koostuu erinäisistä saarista, mutta joka tapauksessa se on se kaikki hubi, mitä siellä alueella tapahtuu. Ja, se on ja kääntämmöksiä... maanviljely ei ole se suurin asia. No se on vaan... sanoa, että se on 0,3 prosenttia BKT, muistaakseni. But it's there. <laughs> mutta iso pelkkää tämmöistä isoa pilvenpiirtää, vaikka se oli se maailman toiseksi tiheimmin asutettu plantti tai maa. Hmm, Mutta joka tapauksessa siellä on tämmöinen keskuspuistokin. Joo, ja se on suomalaisista mielenkiintoinen sen takia, että siellä on suunnilleen asu saman verran väkeä kuin Suomessa, ja niiden BKT on noin 1,3 kertaa Suomeen verrattuna. Okei, eli kaikki mitä siellä kauko-Aasiassa tapahtuu, ne ei ole mitään tällä, tämmöistä niinku halpa työmaata tai... No ei, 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 ei kaikesta siellä... joo. joo, Ja, ja sit se on, jos ei kukaan muu tiedä, niin vähän niin kuin ulkokiinalaiset, ne pyörittää sitä Singaporea. No kiinalaiset joo ja malesialaiset, mutta sitten siellä on, koska se on tällainen niin kuin, ikään kuin hubi, niin, niin tota, siellä päin maailmaa, rahoitusalahubi, niin rahoitusalan hubi, pankkien niin hubi, rahaliikenteen hubi, niin, niin, tota, niin, niin siellä on kyllä paljon – ekspättejäkin niin sanotusti, eli kaiken näköisiä ja värisiä ja taustaisia ihmisiä, jotka on eri puolelta maailmaa ja kerääntynyt sinne, koska se on tällainen solmukohta, missä asioita tapahtuu. Missä raha ja tavarat liikkuu siellä. Kyllä. Joo. No sehän on vähän niin kuin pikkuveli Kiinalle, koska se on A ihan kiinalainen maa käytännössä sitten, paitsi semmoinen kapitalisti kiinalainen, että jos, jos, se, niin. jos se, toinen Kiina on semmoinen niin. punainen Kiina ja tämä on semmoinen, että okei, okay, täällä on se tietty järjestelmällisyys ja nuudeli saa joka, joka torikulvasta, mutta tässä on pieni semmoinen vivahdeero, niinkö? No voisi vois sanoa, että aika isokin vivahdeero, että sehän on ollut kuitenkin tällainen brittien äh, kolonialisoima alue pitkään, sen alun perin perusti mielestäni joku, joku, tällainen kiinalainen muistaakseni tai malesialainen perhe, nyt, nyt menee vähän arvailun puolesta, mutta joku tällainen perhe, joka otti sen tavallaan niin kuin enemmän tai vähemmän haltua ja sitten toisen maailmansodan aikana Britit oli miehitti sen ja, ja siellä on paljon tällaista niin kuin, äh, vanhaa, vähän niin, kuin se, vähän niin kuin, siellä on vähän sellaista kolonialisaatio, brittimäistä kolonialisaatio fiilistä siellä niin kuin nurkissa, mutta tota, kaiken kaikkiaan niin, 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 niin tota, siellä on, on, olemassa myöskin sellaisia kuin alkuperäisiä singaporealaisia, että niin nykypäivänä pidetään näin. Että tota, siellä on kaiken näköistä väkeä. Se on, se on, sellainen oikein niin kuin ehkä tietyllä tapaa eritaustaisten ihmisten sulattama. Että siellä on niin kuin kaikkea. Ja kaikki on sulassa sovussa. Se on tosi helppoa. Sä et, kuulu, ku, sä et, tunne, että sä oot ulkopuolinen siellä, koska kaikki on käytännössä ulkopuolisia siellä. Niin se on niin kuin business as usual. Noniin. No niin. Koska se on siellä keskellä kaikkea, mitä tapahtuu, ja täältä katsottuna näyttäytyy ehkä se, että Kiina ja kiinteistömarkkinat sun muut on mm. tota, jonkinnäköisen sulamispisteessä, jos uutisointi lukee, että et tota, teräsbetonirangat tämmöisistä tornitaloista vaan pystyy, niin oliko siellä Singaporessa mitään merkkiä tästä? Ei. Kun mä viimeksi 15 vuotta sitten kävin siellä, ja silloin mä olin siellä sen, kuukauden, niin, niin tota, siitä hetkestä niin siellä on taas tullut, niin kuin, sanotaanko karkeasti, ehkä sellainen 30 korttelia lisää pilvepiirtäjiä. Ja, ja selkeästikin myöskin tällaista niin kuin suburbaniaa ja, ja, ja muuta tällaista niin kuin lähialuetta. Että tota, ja, ja siinä, kun Singaporessa ei, siellähän ei ole mitään, siis niin omasta takaa, niin kaikki mitä Singaporessa kulutetaan, niin sehän tuodaan sinne. Ja siltään se sitten myöskin näyttää. Siellä on noin tuhat erinäistä tankkeria rahtilaivaa ankkurissa odottamassa vuoroa, että pääsisi siihen satamaan tyrkettää työn, tavaraansa. Että, tota, on se aikamoinen kummallisuus siinä mielessä. Mutta sieltä tosiaan sitten Dösellä, antaakseen niinku vähän tällaisia niinku etäisyysfiiliksiä, niin, niin Dösellä pääsee noin neljässä tunnissa Kuolalumppuriin, Malesiaan, Malesiahan on siis heti se maa, joka on siinä sen, sen tota, no, Rajan toisella no, puolella, pohjoisrannan -Pohjois -Pohjois toisella puolella. Ja sitten sieltä Singaporesta esimerkiksi Hongkongin, niin, niin tota, siis siinähän menee, niin, ku, siis, sehän on pitkä matka. Se on melkein kuin Jenkkilä lentänsä. Että tota, ne etäisyydet on ihan valtavia siellä. Onko ne täällä katsottu näyttää, että kaikkihan siinä sulassa sovussa tota, vierekkäin? Joo. No, isoja maita siellä. Kyllä. Joo. Kyllä. Että tota, etäisyydet on isot. Ja siellä on niin pohjoisessaan Malesia ja, ja Taimaa ja Vietnam ja etelässä Indonesia ja Filippiinit. Tota, Puhutko nyt näistä kasvutaikereista, jotka kasvaa kyllä. kovaa vauhtia sille, jotka imee niitä suoria ulkomaisia sijoituksia. Sieltä tulee näitä pilvenpiirteitä, tekemistä ja pöhinää ja teollisuus kasvaa ja vienti kasvaa ja kaikki niinkö? No juu, vähän sillä tavalla, että että tota, jos, jos itse asiassa hyökkätään suoraan asiaan, niin, niin tota, nämä on niitä maita, jonne niin tuotanto Kiinasta siirtyy, koska geopoliittiset rajoitukset. Eli nyt kun jengi haluaa niin kuin dekaplata itsensä Kiinasta, esimerkiksi Yhdysvallat, niin sitten kiinalaiset yritykset vie sellaisia komponentteja johonkin muuhun maahan, missä ne kasataan ja sitten se ei olekaan Kiinasta se tuote. Et se on made in Singapore tai made in Joo, joku, joku, muu sitten. Joku muu maa. – Mutta se on käytännössä kiinalainen tuote? – No käytännössä joo. Tämä on se kevyin versio, miten, miten niin kuin tekeminen siirtyy Kiinasta Kiinan ulkopuolelle. – Aika jännä juttu, että onko Kiina nyt niin sanotusti out? Oliko siellä semmoinen fiilis, että, että, että Kiinan tota paperitiikeri on nyt saavuttanut sen maksimikokonsa, että, että sen jälkeen sitten, no, se on heidän vuorona, että pienempiä maiden tästä seuraavaksi kasvaa vai? No se on tavallaan niin, että she, hän on nyt todennut, että tämä, tämä globalisaatio tuli vähän niin kuin se ei enää, kun tuli covidit. Ja, ja tavallaan, että ja, ja, siitä sitten tämä geopoliittinen jännitys, jännitteisyys on kasvanut. Ja, ja, ja sitten kun pitää yrittää saada niin kuin se ylikuumennut kiinteistöbisnes niin jotenkin rauhoittumaan ja sitten saada kasvua kuitenkin jostain, niin kuin sitä ei saada globaalisti, niin hän on niinku keskittynyt siihen, että, että niinku kääntynyt sisäänpäin ja niinku lähtenyt siitä, että, että se, se vaurastuminen pitäisi saada jakaantumaan tasaisemmin kiinalaisten keskuudessa ja tavallaan sitä kautta hakee sitä pk-sektorista sitä kasvua sieltä niinku Kiinan sisältä. Ja, ja tota, ja tämä on sitten osaltaan johtanut siihen, että, että tota, Tällaiset, niin nykyis, jo nykyisen rikkaat kiinalaiset, niin ne on joutunut vähän niin kuin liriin. Niitähän on vähän hävinnyt niin kuin julkisuudesta. Oligarkit, paikalliset oligarkit. Paikalliset oligarkit ja Alibaban omistajat Jack Maat ja muut. Niin, niin tota, ja kiinteistöpohatat ja muut. Niin ne on niin kuin tavallaan vähän miten niin näkönyt pari viikkoa. Jäät joko kotiarestiin tai muutat pois maasta. Niin. Onko se kaksi vaihtoehtoa käytännössä? No käytössä? joo. Jos, jos, jo, vähän jotain. Siis en, en osaa ottaa kantaa, mutta siis niin kuin jotenkin tuntuu siltä, että että, tota, että, näillä on vähän niin hankalaa ja niiden luottamus siihin ei ole ehkä ihan tapissa, ää, koska näitä nyt sitten näitä kiinalaisia ää, niin, niin, tota, niin, niin on, on, sitten alkanut ilmestyä Singaporeen. Aha. Et siihen huomaa niin niiden kiinteistöhinnoista, että, että tota, ne on niin kuin ja, ja tota, siinä oli sikäli mielenkiintoinen juttu, että silloin kun mä 15 vuotta sitten olin siellä, niin sinne rakennettiin Singaporen korkeinta tällaista asuintaloa, asuintornia, pilvenpiirtäjää. Ja tota, silloin mä kattelin, että, että mä oon mainita tämän joskus aikaisemmin, silloin mä kattelin, että että tuossa olisi 64 neliöinen kaksio, 450 000 Singaporen dollaria, että toi pitäisi napata. Se, oli niinku, se ei ollut vielä rakennettu se rakennus, mutta niitä, totta kai asiassa näitä kämppiä myydään niin Siis sillä tavalla, että ne myydään ennen kuin se talo on rakennettu. Et se on periaatteessa ja maksetaankin yleensä ennen kuin se talo on rakennettu. Etumaksuna pitää olla tuota pinkka kondiksessa, että saat, saat varauksen niin sanottu siihen nousevaan taloon, vaikka sitä kerrosta ei vielä edes olemassakaan, ei. mihin sinun pitäisi Joo. muuttaa. Joo, Joo. kyllä. Ja Paasilahan hmm. ei ollut pinkka kondiksessa, niin kuin kaikki ja tietää, kun näitä mokia on tullut tehty, niin että teidän ei tarvitse niitä tehdä ihan vaan sitä varten. Ja, tota, ja, yritin sitten saada rahoitusta siihen, mutta eihän siitä tullut mitään. Ja näin ollen, niin mulla ajatushan oli siis se, että mä ostan sen, koska nyt se oli, se oli niinku tavallaan halpaa. Se oli se IT-kuplan puhkeamisen jälkimainingeilta. Ja sitten mä vuokraan sen ja siellä on infrastruktuuria tällaisille ekspäteille, että, että, niin kuin, että jos on kämppiä, niin on sellaisia yrityksiä, jotka niin kuin hoitaa sen niin kuin vuokraamisen. Niin ja ei tarvitse välttämättä asua siellä, että sä voit asua ei. muualla. Ja, ja, niin. tota... ja vähän tätä pitää olla ehdotettu Suomessakin, että jos sä asut jossain haja-asutusalueella, niin, niin tota, osta se kämppä sieltä kasvukeskuksesta ja, ja vuokraa se pois ja ota niin siitä ne vuokratulot ja kustannan se oma, oma asuminen, niin niin, että se on niinku turvallisempaa. Niin Tämä oli vähän niinku sama juttu ja sama ajatus, vaan tällaisessa globaalissa Vähän isommassa ja nopeammin kasvavassa kyllä. Joo. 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 Niin nyt sitten se sama kämppä, niin sehän on niinku toista miljoonaa. Roughly, mitä mä nyt nopeasti katsoin. Tässä nyt voi olla, että muistikuva vähän pettää ja näin, mutta että safe to say, se on niinku moninkertaistunut sen kämppän hinta niinku by far. Se on vähän kuin niinku Tokio, että et sulla on niinku aika turvallinen olo siellä että siellähän on niin periaatteessa näitä urbaania legendoita, joissa syljet purkalla tota, kadulle, niin se on vankilaa. Että, tota, et sehän on, se on tällainen niin mukamas demokratia, että, tota, mutta siellä on tehty niin pääjohdon ö, toimesta niin aika lailla oikeita päätöksiä viimeisen sata vuotta, että, tai no ei ihan sata vuotta, mutta mitä se nyt tekee toisen maailmansodan jäljiltä, mut anyways, ottamatta nyt kantaa, että onko se niin kuin joutunut, siitä syljet purkan kadulle, niin onko se nyt niin kuin kohtuullista, mutta kuitenkin niin siellä ei ole niin tällaisia ongelmia ollenkaan. Että tota, levottomuuksia tai sellaista epäturvallisuuden tunnetta niin ei löydy oikein mistään. Sitten se on vähän sillä borderline, niin kuin, että onko nämä ihmiset, jotka pääsee sinne vain, jos niillä on korvamerkitty duuni jossain, niin, niin onko tämä niinku siinä täyttyä tällaisen niin orjuuden merkit, kun ne asuu jossain kahden neljän ää, huoneessa jossain kämpässä toimien palvelijana niin kun, asukkaille ää, ja näin, että et siellä on vähän sellaista mekanismia, joka on haiskahtaa aika pitkälle. Et ei se, eihän se niin kun, ihan putopuhtaan. Niin, eikö se nyt varmaan niinku turistille näykään sitten? Että ei, tota, mm. ei, mutta me käytiin siellä suurlähety, suurlähetystössä moikkaamassa ja hän osasi, Juha osasi kertoa tästä, että, että tällaista, tällaistakin on sitten kuitenkin pinan alla. Mutta tota, kiitokset siitä käynnistä, sekin oli mukavaa. Mutta anyways, siirrytäänkö talousaiheisiin? Joo, ehdottomasti sitten, että, sen takia me sut sinne lähetettiinkin. Niin. Me niin. oikeasti tietää, että koska välillä kun katsoo sitä, että mitä tapahtuu täällä Suomessa, taantuma, Joo. Eurooppa, taantuma. Ihan, ihan jumissa, Jenke, Jenkeissä korot ja inflaatio ja sitten Kohta taantuma. Ja, ja kaikkea hässäkkää. Sitten jos katsoo niin kuin ihan tuoremmat lähiitä, niin tota, ei hyvältä näytä. No ei. ei. Niin jää oikeastaan sitten, että vähän nämä kaukomaat, että mitä siellä tapahtuu. Mm. Onko siellä oikeasti sitten, että onko se paikka, mihin pitäisi vaikka sijoittaa? Joo, ja ehkä siis aloitetaan niin kuin päällimmäisestä, niin se, se Kiinasta, niin, niin joo, sitä ollaan niin kuin tavallaan ihan tietoisia näistä kiinteistökuplan ongelmista, ja, ja että se on valtava ja, ja, ja näin, mutta siis se fiilis, mikä tulee niin sillä lailla on se, että no nämä on nyt näitä ongelmia, ja niin kuin bisnekset jatkuu ihan niin kuin aina ennenkin, että et siis tavallaan vähän tällainen niin non-event, että kun me, täältä päin katsotaan, me ollaan luettu se ekonomistin artikkeli aiheesta, että, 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 että niinku siis räjäytetään pilvenpiirtäjä että, että koska, koska tota, kiinteistökupla, eh, niin se kuulostaa niin mielettömältä, että ajattelee, että tämä täytyy olla niin oikeasti aika iso ongelma. Niin, se, on, se, on, Kiinan loppu käytännössä, niin, niin kun sitä se näet sen yhden videon, että se nyt pistetään tuota se ranka hajalle sitten, mikä tuota, niin. ei ikinä valmistu, niin mutta oikeasti se ei pidä paikkansa. kun no, sinä haastattelit niitä tietäjiä siellä niin. paikan päällä. Niin, no mielikuva siitä haastatteluiden pohjalta niin oli just se, että no, että joo, mutta anyways, että niinku, bisnekset jatkuu. Ö, mutta siis, ö, niin kuin tuossa aikaisemmin mainittiin, niin, niin, niin tekemistä siirtyy kyllä tällä hetkellä, tästä geopoliittisista riskeistä ja decoupling syistä. Eli länsimaat haluaa, niin irrottautua Kiinan riippuvuudesta, niin, niin tota, tekemistä siirtyy niin Kiinasta Taimaa, Malesiaa Vietnamiin, niin näihin lähimaihin, jotka on siellä. siellä Kiinalaiset yritykset pitää lankoi käsissään, mutta tota, se tuotantopuoli ehkä niiden halvemman työvoiman tai ylipäätänsä tämän digaoplauksen takia siirtyisit sinne? Joo, ja, ja niin siis totta kai helpomasta päästä ensin. Eli se, että okei, viedään ne komponentit sinne ja sitten kasataan ne tuolla ja sitten myydään leima, leima tuotteena siinä, joo, tai joo. vietnamilaisina tuotteena tai malesialaisina tuotteena pikemminkin, niin, näin. Mutta sitten siellä on myöskin siis tällaiset firmat Kiinassa, jotka toteavat, että Peru viekö, ei jotain selvää, vähän niin kuin riskiä, pystytetään uusi tehas jonnekin muualle. Ja siis ihan niin kuin sitä, että tehdään uudet investoinnit ja investoidaan johonkin tehtaaseen johonkin maahan, jossa on helvetisti väkeä samalla tavalla kuin Kiinassa. Ja Intiahan tulee sitten niin kuin nopeasti mieleen. Eli onko Intiasta, olako siitä äh, tekemässä tämmöistä alihankkijaa Kiinalle tällä hetkellä? Siinä no, on, geopoliittisesti siinä on kaksi semmoista isoa supervaltaa. Ja jopa Intia taisi mennä melkein väkiluvussakin Kiinan ohi just. No, taisi mennä tai menee tai menee minuutin kuluttua, mutta siis niinku just näin. Mutta käytännössä niinku, tota, Kiina tulee olemaan se mestari ja Intia sitten renki. Siltä no, se näyttää nyt sieltä paikan päällä katsottuna? No joo, siis ajan kanssa niin se voi olla, että nämä niinku roolit vaihtuu. Että tota, et, et nyt sitten kun, kun siis investoidaan, tai siis Intiaan investoidaan, ihan niin kuin, siis sellaista perustekemistä. Mutta sehän ei tapahdu yliyön. tässä niinku vastaan ollaan aloitettu tätä dikaplakia tässä niinku pari vuoden päivät mentyä että näissä kaikissa liikkeissä niin, niin kestää aikansa. Mutta Intian ongelma on sähkön riittävyys. Et siellähän on niinku ihan järkeviä yliopistoja tai siellä on järkeviä ihmisiä paljon ja kodajia ja vaikka mitä, mutta tota, ja monet intialaiset käy kelässä opiskelemassa ja se ei ole niinku yhtä iso ongelma enää, ja, ja, tai siis ongelma kun kiinalaiset alkaa ole nykyään ja, ja näin, mutta sieltä loppuu sähkö. Ja se on vähän huono juttu, että jos sä niinku kuitenkin pyörität tehdasta, niin sitten yhtäkkiä niin kun sähköt menee pois. No ei muuta kuin ydinvoimalaa sitten koko tota, maa täyteen, niinkö? No, niinhän sitä toivoisi, mutta kyllä siellä nyt ra rakennetaan kaksinkäisen hiilivoimalaa joka paikkaan. Tota, että Vieläkin. Että, tota, se on halvempaa ja hiiltä on ja löytyy. Ja, ja sitten näissä ydinvoimaloissa, niin, niin, ne on vähän, koetaan tällaisiksi niin valtiollisiksi hankkeiksi. Et kun pitää olla luvitusta ja sitä, että, tuota, niin, yksityistä rahaa niin kuin ydinvoimalan pystyttämiseen, johonkin olkeluotoon niin, niin, tyyppiseen ratkaisuun, niin se on niin helvetin niin hidasta. että et, tota, ei ei, ei niin aasialainen markkinatalous jaksa sitä katsoa. Niin Aasiassa syke on pikkusen kovemmalla tahdilla kuin täällä. Joo, tota... Joo, siis kymmenen vuotta uh -huh. niin sä oot jo kuollut. Et se on, uh -huh. niinku se, se, on ihan, ihan, e, e, se, ne on niinku liian pitkät liittain. Niin, hiilivoimalla sä saat niinku viikossa pystyyn, niin tota, semmoisia lisää sitten. Ne on vissiin kuullut Pariisin ilmastosopimuksesta ja tota, näistä ongelmista. No, kyllä ne varmaan on kuullut niistä, mutta ne eh, ehkä nyt keskittyy vain siihen niinku bisnettiin. Ja nyt, kun palataan tähän niin ASEAN-porukkaan, eli ASEAN on siis nämä, niin kuin just nämä maat, mistä paitsi Intia ei kuulu niihin, mutta siis nämä pienet maat, jotka on siinä Kiinan. Pienet ketterät, pienet um, ketterät taloustiikerit, joo, joo, joo. Niin siihen kuuluu siis Taimaa, Malesia, Singapore, Indonesia, Filippiinit niin ja Vietnamia. Ne on yhteensä 600 miljoonaa ihmistä ja bruttokansantuote per capita alle 5 tonnia, et, et siellä on niin kohtalaisen halpaa tehdä. Ja tota, äh, nyt viimeisen, äh, siis 2000-luvun alussa, ekat 10 vuotta oli sellainen niin kuin, ulkomaisten suorien investointien niin, kuin, niin kuin kuiva periodi, koska kaikki meni Kiinaan. Mutta sitten siitä oikeastaan viimeisen niin kuin 13 vuotta niin, niin, ihan merkittävästi lähtenyt niin kuin ulkomaisten suorien investointien virta valumaan näihin maihin, ei Suomeen, vaan sinne tietenkin sattuneesta syystä. Siellä on käsipareja halvalla. Ja, ja tota, niin paljon käsipareja ja halpoja käsipareja. Niin, ja, ja, tota, ja ei niin kaiken näköistä niin jotenkin raskasta verotusta, jolla ylläpidetään hyvinvointiyhteiskuntaa sumuuta. Et tämähän on se todellisuus, minkä kanssa Suomi kilpailee. jos mietitään sitä, että maailmalla tehdään – ja sitten jos ne, jotka tekee, niin miettii, että missä tehdään, missä päin maailmalla te maailmaa tehdään. Niin sitten katsot, Suomi on kiva maa, puhtaat järvet, ihan nais. insinööri on tosi halpa, äh, fine, äh, mutta siellä on verotusta ja, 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 ja tota, vihamielinen niin ympäristö yrittämistä kohtaa ja, ja tota, työperäistä maahanmuuttoa kiusataan. Ja, niin kuin se on nyt ollut, ehkä se on nyt menossa parempaan suuntaan, mutta joka tapauksessa. sitten katsoa, että tuolla noin kukaan ei kysele mitään, tehdään, pistetään pystyyn ja annetaan rokata. Ja totta kai siis sitten tehdään niin kuin ei yhtä kestävällä tavalla. Suomessa tehtä, tehtyhän on tunnetusti maailman mittakaavassa kestävimmin tehty kuin missään muualla päin maailmaa. Et, et, sitä mukaan, kun tällaiset asiat alkaa tulla mukaan kuvioihin, niin fine, Suomella on chances Ja Suomella on chanssit, jos me vaan niinku uskalletaan tehdä. Ja ei anneta niin kuin, mineraalitkin maasta pois ilmaiseksi jonnekin EU-hun. terveisin vaan, kuunnelkaa pari jaksoa takaperin, saman ryöstöjakso, niin tiedätte mistä puhun. Mutta, tota, mutta näissä, näissä satelliittimaissa, niin, niin siis, eihän nämä ole mitään niin riisipeltomaita enää. Et siellähän on niin pääkaupungeissa, niin, niin tota, en mä tiedä, onko se joku mittatikku, mutta siis siellä nyt on jokaisessa pääkaupungissa noin 100 niin kuin yli 50 kerroksista pilvenpiirtäjää. Indoneesiassa, Malesiassa, Vietnamissa, kaikkialla. E, ja, ja siellä tehdään ja siellä on pehinää ja, ja, ja näin. Tämä ASEAN-alue, nämä, nämä maat, joista mä tässä mainitsin, niin tämä on tällainen niin kuin löyhä liittymä, missä kaikilla on vähän eri agendat. Ne, on, ne on myöskin kilpailee keskenään ja näin, mutta sitten ne on todennut, että Niillä on myöskin tällainen niin kuin yhteisen tekemisen meininki, että kunhan nyt vaan tehdään bisnettiä, niin, niin hyvä on, että sillä mennään. Mä muistan kyllä tässä näitä kiinalaisia virityksiä. Tässä Suomeenkin on uutisoitus viimeisen kymmenen vuoden aika paljon, että kiinalaiset nyt tekee sitä tätä sellutehdasta tai tät, mm. sitä tätä akkutehdasta, niin eihän niistä ole tullut yhtään mitään. Mm. Kiinalaiset oikeasti, ne on voinut silmäillä Suomeenkin, että oisko tämä sellainen paikka, mm. oisko toisen paikka, mihin me voitaisiin tehdä tehdas pystyttää ja sitten vähän kaiken lupaprosesseja lupaprosesseihin jonkin verran kepillä kokeiltu tai käynnistetty, mm. huomattu, että joo. Jätetään, jätetään tekemään. Tämä on Tätä, vähän hankalaa. Niin, tämä on vähän hankalaa. jos mä pistäisin vaikka sen tonne sitten? Joo, ja sitten siinä on myöskin se, että kyllä Suomessa ollaan kuitenkin sitten oltu vähän he, ehkä jossain määrin sentään hereillä siitä, että mitä Ki, et Kiina yrittää tällaista maailmanvalloitusta. Et, et niin kuin Afrikassa, niin nehän on käytännössä niin kuin rakentanut ilmaiset, ilmaiset tota, rahoittanut infran siellä. Tolkuttoman infran ja sitten kun, toden, kun, rahat ei riitä, maksaa sen takaisin niin ne lainat, niin sitten todetaan, että no ei se mitään, että me otetaan tämä, ei tarvitse maksaa. Ja me omistetaan nyt ei ainoa telakka tai, tai tota, satama tai mikä lie. No ehkä se on täällä asian seudullakin vähän samalla tavalla edetä, että tehdään niitä tehtäviä, että tehtävät tarvii infra, mm. satamaa, tarvii rautatietä. Mutta kyllähän ne on ollut enemmän mm. hereillä, kun niillähän kiinalaiset on tuttua ja, ja Kiinalainen niin valtiohallinto on tuttu, ei mitenkään uusi ja ihmeellinen, että ei siellä kukaan niin kuin, sillä tavalla niin kuin, usko, usko sanomisia hmm. niin kuin, ihan suorata kädeltä. No mitä sitten, hei, toinen juttu, sä mainitsit, että et oli silmiä avaava reissu, kun juttelit näiden asiantuntijoiden kanssa Japanista. Ja Japanihan on pitkä ollut semmoinen, en mä tiedä, jos tää oli nyt tämmöisiä taloustiikereitä, niin joku nukkuva mursu. <laughs> Silleen, että et Jonnet ei ehkä muista, mutta Japani, sieltä tulee muitakin kuin pleikka. Ja, tota, ja Japani oli kuuminta hottia siinä 80-luvun lopulla. Siellä, tota, siellä, silloin rakennettiin Japanissa. Puhuttiin Japanin ihmeestä. Niin, sillä, että siellä, oikeasti, että Japani oli se paikka, missä tapahtui. Joo. Ja, mutta sitten se oikeasti tapahtui vähän liian kovaa. Ja Tuli Japanilaiset, siis Japanilaisethan meni niin, 60-70-luvulla kaiken näköisiä automessuille ja kaikille ja niin kuin, siis pinsetillä niinku, otti ot, näytteitä niinku, autojen penkkien niinku, kuiduista että, niinku, ja kopioi siis ihan kaiken. Et, niinku, jos miettii niinku Hondaa ja, ja Datsonia ja jotain tällaisia, niin nehän oli, kukaan ei edes tiedä Datsonista. Se on nykyään Nissan, joo. Okei, okay, se on nykyään mm. Nissan, no niin, anyways. Siis ne, ne, käytännössä ne kopioi ensiksi ja sitten ne alkoi se, otti siis sellaisen niinku, aimo Silloiseen nykypäivään. niin vaan kopioimalla. Ja sitten kun ne oli kopioinut ja alkoi myymään ja tekemään ja tuottamaan halvemmalla kuin kaikki muut, niin sitten ne alkoi vielä kehittämään. Ja sitten Japani niin kuin veti sen niin kuin kehityksen ihan niin kuin tappiin asti. Mutta Japaniin tuli sitten tämä kiinteistöposahdus. 80-luvun lopulla ja 90-luvulla. Niin, ja ennen kuin Kiina lähti millään tavalla olemaan se tota, maailman tuotantolaitos ja, ja tota, viemään niin. sieltä, niin Japani oli se itse asiassa. Japanissa tehtiin asiat ja vietiin sitten jenkkilään. Että se mm. oli oikeasti se, että siellä ne laivat liikkuja ja sitä seurattiin sitten. Että, melkein uutisissakin kerrottiin, että mikä on vaikka joku Jenin ja Taalan kurssi. Joo. Sille, että, että, se oli se kuumi juttu, mitä seurattiin. Nyt se on sillä tavalla, että Japani sitten sivu viitteessäkään puuttu pitkän aikaan. Ei. Paitsi, nyt kun sä kävit siellä, niin mitä ne kertoi sulle Japanista? Ne kertoo Japanista. Joo. Ja, ja tota, vielä ehkä taustaksi ihan lyhyt kertaus niin siitä, että, että Japanissa niin kun siis ongelma oli se, että, että periaatteessa kaikki yritykset oli 90-luvulla tultaessa niin kuin, uh, tota noin, niin kirjanpidollisessa konkurssissa. Eli niillä oli aivan liikaa lainaa, mutta ne oli ihan niin kuin älykkäät, niin kuin, siis toimivia firmoja sun muuta, joten ei ollut mitään syytä myöskään laittaa ne konkkaan, vaikka niillä oli niin tolkuntamaan siis ihan jäätävä määrä velkaa. Ja, ja, Mutta se, mihin se johti, niin oli se, että, että sitten alettiin maksaa sitä velkaa veksi. Eli ei tehty enää mitään investointeja, kaikki yritykset jatko toimimistaan, mutta koko talous meni niin kuin säästömoodiin. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ei investoida, niin ei tuottavuus kasvaa, ja kun tuottavuus ei kasva, niin inflaatio loppuu olemasta, ja, ja, ja tota, talous loppuu kasvamasta, ja kaikkea mahdollista. Ja siihen sitten yritettiin, niin Japanissa on yritetty sitä määrällistä elvytystä sitten niin kuin jätäjät, ja yritettiin saada se käyntiin ja me, tied me ollaan tiedetty siinä vaiheessa, kun me Euroopan länsimaissa alettiin harjoittaa mä määräistä elvytystä, niin me jo tiedettiin, että eihän tämä toimi. Et ei siis, se ei ole toiminut Japanissa. Et se niin. ainoa asia, joka saa talouden ja inflaation liikenteeseen aidon oikeasti on talouskasvu ja talouskasvun ytimessä on tuottavuuden kasvu ja tuottavuuden kasvun edellytys on investoinnit. Niin, et, et, ja et on tuota, onko talousreformit, sit viedään sitä kitkaa joo. pois sieltä tekemisestä. Että. Joo ja, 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 tuota, ja tuona aikana, se, jos puhutaan siitä esimerkiksi jakso 97-2010, niin, niin periaatteessa niin kun, ö, palkat laski 15 prosenttia nimellisesti ja investoinnit neljänneksellä eli siis niin se, se periaatteessa vaan säästi itsensä niin hengiltä. Eli se on ollut aika synkkää aikaa Japanissa. Kyllä, paitsi että e, tota niin, reaaliarvossa niin Japanin talous on kasvanut koko ajan. Eli kun markkina on ollut deflatoorinen, niin, niin tota, reaalimäärässä BKT on, on siis, siis ajatellaan näin, jos on inflaatio ja, ja markkina kasvaa 5 prosenttia ja inflaatio on 4 prosenttia, niin se tarkoittaa, että se reaalikasvu on se prosentti, eikö niin? No nyt sitten, jos sulla on, on, on tota noin, niin, talous kasvaa 2 prosenttia ja, ja deflaatio on 3, niin se tarkoittaa, että se supistuu prosentilla. Ja tämä on ollut niin se Japanin ongelma. Sitten tulee, sitten tuli tämä uusi keskuspankin superpomo, AB, ja pisti niin bensaa ja, ja, ja tota, pakotti yritykset lopettamaan sen ikuisen ruinaamisen ja, ja säästämisen ja, ja, kaiken mahdollisen ja vaati niin kuin investointeja ja, ja, tota, ja, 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 lisää niin, kuin määr, niin kuin valtiolainaa ja lisää kaikkea mahdollista, joka veti siis Japanin tosi niin kuin valtiotasolla niin kuin ihan tolkuttoman velkaiseksi. <coughs> Mutta, Nyt talous rokkaa vai? Haastu mirkiseen. Taloushan on kasvanut siitä lähtien ja jeneissä niin Japanin osakemarkkina on tuottanut viimeisen kymmenen vuoden aikana yhtä hyvin kuin S&P 500. Oho, eikä sitä paljon uutisoitu täällä. No ei, ja se syy on se, että et, et, joo, et se jeni ei ole ollut ihan niinku sen suuntaan taas on ollut heikkenemään päin. Et siis niinku dollareissa niin, niin, se näyttää meidän, meidän silmistä katsoma, meidän silmillä katsottuna, niin se näyttää siltä, että se ei mene mihinkään, mutta japanilaisten silmillä katsottuna, niin se on kasvanut koko ajan. No niin, et, et, et siinä mielessä niin, niin, ää, aika no, niin, mikä, mikä, nyt on, niin onko Japani nyt terve tällä hetkellä? Onko se niin kuin valo tunnelin päässä? Vai tota, onko nyt joku no, nyt se on lähtenyt liikenteeseen, että jos silloin 97-2012 niin Japanin talous dollareissa supistui Tanskan BKT edestä. Siis sieltä hävisi niin Tanskan maan koko bruttokansantuotteen edestä BKT tai siellä Japanissa. Siellä on vähän vedetty 400, myötä sitten. Niin, niin, 450 joo. miljardia meni niin kuin tuhkana tuuleen. Ja, ja, tota, ja niin kuin mä sanoin, niin palkat supistuivat sen 15 prosenttiin, niin siellä kuitenkin vienti kasvoi lähes 100 prosenttia sinä aikana. Et siinäkin aikana. Ja, ja, tota, ja sitten vuodesta 2013 eteenpäin niin nimellinen kasvu on ollut 20 luokkaa. Et siellä inessä on ollut niinku ihan hyvät oltavat, et, et, et niinku no, no hätä. Ja, ja tota, viimeisen kymmenen vuoden aikana niin siellä niinku asioita on alkanut tapahtua vähän hassulla tavalla. mutta mut siis, okei okay, siellä on ollut rahapolitiikkaa tukemassa, finanssipolitiikkaa tukemassa ne on niin kuin, siis hallituksesta lähtien, niin ollaan sanottu, että nyt täytyy alkaa käyttää, niin kuin, ei voi olla tuollaista loputonta säästämää, ei voi olla loputonta släkkiä. Nyt on pakko laittaa niin kuin, niin kuin rahatulot osingoiden muodossa, että saadaan tämä raha kiertämään täällä, tai sitten investointeja, että joko tai. Että te ette voi niin kuin kasvattaa sellaista rahakasaa sinne niin kuin firman sisälle, että nyt niin kuin joka on siis tällaista ultralaiskaa. Niin kuin no siis tuohan kuulostaa ihan länsimaiselta toiminnalta. No niin. Onko, ja. Sinne, onko sinne tullut sitten jotain porukkaa johtamaan näitä yrityksiä vai onko se edelleenkin se, että sä lähet 20 kipumaan sen firman eri hmm. portaita ylöspäin ja sitten sä voit olla 60 senä pääjohtaja ja koko elämäsi vietä samassa firmassa? No kyllä, siis kai näinkin voi olla, mutta että tässä niin kuin taustalla on se, että kun on ollut deflatorinen ympäristö, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että hinnat, kaikki hinnat sun ympärillä niin kuin halpenee koko ajan. Et jos ostat nyt kämpää, niin se maksaa 100 yksikköä. Jos ostat vuoden kuluttua, niin se on enää 90 yksikköä. Niin se on, sen takia sitten tota ei mitään kuluttaa nyt. Niin, sen takia, niin, niin sen takia niin yritykset ja ihmiset on periaatteessa niin lähtökohtaisesti niin säästömoodissa. No nyt sitten pörssistäkin on tullut vaatimuksia. Et nyt niinku ulos ja, ta, ja, ja, kiertoon. Price to book-arvot täytyy saada niin nousemaan. Et nehän on siellä jossain niin 0,5 tasolla. Ostet, yh, yh, yrityksen markkina-arvo alittaa sen kirja -arvo, kirjanpidollisen arvon. Se on aika halpaa. No se kuulostaa sitten, että varsinkin jos se on niinku joku keskiarvo, että se on niin yksittäisiä yrityksiä. Niin. Joo. Ja, ja, tota, ja, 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 sitten totta kai tämän, tämän kaiken on mahdollistanut sen niin kulttuurilliset erityispiirteet Japanissa. Että se on niin kuin tällainen vertaispaine. Synnytetään tällaista, niin kuin, että hei, että, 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 että niin kuin me ollaan obedient ja, ja tavallaan niin kuin, halutaan tehdä oikein ja nyt on, tämä on nostettu otsikoihin ja ei me kehdata enää pitää niin triljoonaa, biljoonaa jeniä niin meidän, meidän pankkitilillä, vaan meidän pitää nyt laittaa se osinkoina ulos. Me saadaan tämä raha tästä liikenteeseen ja tekemään jotain. Ja, ja, tota, ja, näin sitten on käynyt. No mitä tämä niinku Abenomics, onko se niin päättynyt nyt vai onko tämä joku isomman matkan alku? Missä, missä, me ollaan nyt tässä tota, heidän uudistusprosessinsa vaiheessa? No siis äh, se on niin täysillä käynnissä. Et, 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 pörssi on noussut kymmenen vuoden aikana kaksi- ja puoli eli se, se on aika paljon enemmän kuin se kahdeksan prosenttia, seitsemän, Niin, niin laskettuna, joo. Joo. Ja, tota, ää, ja EPS ennusteet earnings per share-ennusteet on, on viimeisen kymmenen vuoden aikana päihittäneet jenkkileiden yritysten vastaavat earnings per share. Uh, totaa no niin ennusteet et et siis ne tekee niinku yrityksetten alkanut tekeä niinku rehellöste tulosta. Uh, silti niin pra, niinku price to earnings tai price to book niinku kyntää ihan siellä niinku jossain pellon niinkuin uh, auran syvimmässä kärjessä siellä maan sisällä. Mun että mielestäni ne... japanilaiset ei ole markkinoinut tätä niin kuin ihmettään vielä tarpeeksi, koska niin kuin porukka epäilee, että siellä tasat ovat täynnä jotain jombikamaa niin tai niin. jotain, jotain muuta, tai jostain nurkan takaa tulee joku yllätys, mistä ei kukaan tiedä. Niin. Ja, ja, siis, ja niin kuin sanottu, niin ulkoapäin katsottuna, niin joo, totta kai, että, että siis niin kuin valuutta on henkentynyt samassa tahdissa kuin mitä niin kuin talous sinänsä on kasvanut ja tuottanut että niin kuin dollareissa niin se pörssinousuhan ei ole ollut sitä, mitä se on ollut niin kuin taas omassa valotassa. Mutta mut se on niin kuin tavallaan ollut se, se niin kuin savuverho, joka on niin kuin saanut kaiken, kaikki ymmärtämään että, tai kuvittelemaan, että siellä ei tapahdu mitään. Mutta nyt kun tiedämme, miten, miten, miten tota länsimaat on harrastanut tällaista niin kuin 15 vuoden mittaista niin kuin määrällistä elvytystä ja riskillä ei ole mitään hintaa ja kaikkea tällaista ja nyt sitten yhtäkkiä korot on lähtenyt pitkässäkin päässä nousemaan. Tämä käänteinen niin äh, tota niin korkokäppörä on saanut niin kuin tutun, tutun niin kuin muodon taas, että se on niin kuin, tavallaan se ei ole invertoitunut, eli se lyhyt pää ei ole korkeammalla kuin pitkä pää, vaan se, on, niin kuin, se alkaa olla niin samalla lukemilla. Ja näin, niin tämä on ehkä, voisi olla, nähdä, että tämä on se hetki, jolloin, jolloin tota noin, niin, ä, pitäisi alkaa miettiä näitä asioita uudelleen, että et, niin rahalle on tullut hinta länsimaihin, ä, ja, ja tota, tämä ei ole tällaista niin ilmasta heitä enää, ja, ja, tota, ja Kiinassa porhaltaa, Kiinan, eh, siis Japanissa porhaltaa, ä, Japanin vienti on 18 prosenttia vaan, 18 prosenttia niin kun, BKT, se kuulostaa ihan äärettömän. Et se alhaiset. on vähän niin kuin Jenkkilä, se on tämmöinen oma saareke, että se ei ole niin kiinnostunut siitä tota, tuonnista ja viennistä, vaan että me pärjätään niin kuin Joo. täällä. Joo. Yhtä lailla niin, niin, japanilaiset asukkaat, eläkesäästäjät, mutta myöskin ulkomaiset instikat, niin ollaan niin kuin jyrkässä alipainossa tälläkin hetkellä Japanissa. Eli vaikka siis pörssi on siellä noussut sinänsä niin kuin ja, ja, BKT on kasvanut koko ajan ja kaikki on niin kuin periaatteessa hyvin, niin tota, ollaan niin jyrkässä alipainossa niin Japanin suhteen. Mun K mielestä, on, mun mielestä on mielenkiintoisia asioita tässä Japanissa, niin tota, että tämä on nyt ollut vähän semmän jotenkin uskottu lost case, mutta jos miettii sitä, että Japani varmaan ensimmäisenä tämmöisenä valtiona, mikä on kuitenkin aika kehittynyt valtio, mm -hmm. niin tulee siihen, että heillä on tämä ikääntymisongelma samalla tavalla kuin Suomessa, mutta silti viimeisen kymmenen vuoden aikana kaasupohjassa painettu eteenpäin, että ihan jäätävää nousuu sieltä, sieltä tota kuopan pohjasta. Ja samaan aikaan, kun Suomessa on niinku itketty tota, niinku Nokian tai metsäsektori tai hiljaista hiipumista täällä, että mm. mitä ne ei pysty tekemään. Niin olisiko nyt aika, että oikeasti käytäisiin hakea apua sieltä Japanin suurlähetystöstä sille, että lähettä like lähettäkää parhaat samuraine paikalle niin. laittamaan tämä Suomi kuntoon. Suomi ei siis oikeasti, että, se, että kuka tahansa siellä nyt tuleekaan sitten, Mr. Miyagi, joka kertoo sille, että mitä hallitus pistää wax on, wax off tyylisesti, tutta, <laughs> Joo. tekee, tekee tutta, kärsivällisesti harjoituksia, katsoo, että bonsai puut on niin kuin hyvin leikattu, niin, ja e, ihan, ihan, sama, mitä, mitä pitäisi nyt saada, kun, Investoinnit niin. käyntiin. Siit, siit, siitähän tässä on kyse. Se Japanin niin kuin, tavallaan etulyöntiasemahan on ollut se, että sitä fyrkkaa on ollut ihan jäätävä määrä. Et se on ollut niin sidelineella koko ajan, koska kun on ollut deflatorinen ympäristö, niin kaikki on venannut sen kulutuksen kanssa ja investointien kanssa niin kuin, hamaa tulevaisuutta. Jokaisella on ollut patja täynnä niitä seteleitä odottamassa niin. sitä, että oikeasti, että on milloin. tullut mahtikäsky, että mm. nyt loppuu tämä niin kuin, hinkkaaminen, panttaaminen, että nyt niin kuin, rahat kiertoo ja avot, pum, alkaa tapahtua. Eli rahat kiertoo, Onko mm. se, mitä me opitaan tästä Japanista nyt? Kyllä se vähän niin on. Ja, ja, tota, ja sitten kun, no, arvaat varsinkin, että, var, että nyt sitten, kun tullaan Suomeen, niin kun me ollaan tällainen pershaukkinen maan, niin, niin, tota, niin mistä me ne rahat otetaan? Pistetään se patjakiertoon. Niin, <coughs> <coughs> pistetään <edessä> se edes <coughs> se <coughs> Mutta siis, siis lähtökohtaisesti tämä on taas mun mielestä vaan alleviivaa sitä yhtä ja samaa asiaa, että, että meidän täytyy saada talous kasvamaan. Se talous, se ei, sehän ei ole Suomessa kasvanut viimeiseen 15 vuoteen. Se keino, millä me saadaan se talous kasvamaan, ei ole määrä ikuinen määrällinen elvytys, koska se ei, ei auta. Se ei auttanut Japanissa eikä se auta missään muuallakaan, että se niinku, ostaa lisäaikaa, mutta se ei niinku, pistä mitään isoja rattaita liikenteeseen, joten me tarvitaan niinku, rahakiertoon ja siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että me tarvitaan investointeja, että me saadaan taloutemme tuottavuuden kasvua eli enempää parempaa vähemmällä. Mä enempää parempaa vähemmällä. Mä oon kuullut joskus aikaisemminkin. Sä oot kuullut, sen kuullut... joskus aikaisemmin. Joo. Ni, niin tota, tää on se, mitä Japani on tehnyt. Ne on, niinku, ne on, ne on kuunnellut rahapodia viimeisen kymmenen vuoden aikana. Oh, Ai tähän homman, että tota, siellä, niin niillähän on kaiken näköistä robotiikkaa ja asimorobotteja ja, ja mitä kaikkea. Siis sehän on niinku, siis ihan maailman kärkeä monessakin asiassa. No niin kuin sinänsä Suomikin, mutta mut siellä on vähän enemmän porukkaa. Mutta ei halua tehdä liikaa melua itsestään. Ne, ne keskittyy sen tekemiseen. No ne ehkä, ehkä sitten näin. Ja, ja sitten siellä on, totta kai siellä on niin tällainen vähän erilainen kulttuuri. Halutaan tehdä asioita oikein. E, jossa jossa tota, joku kompastuu ja tavarat lentelee ympäriinsä jossain Tokion kaduilla, niin kaikki ihmiset kääntyy ympäri ja auttaa tätä henkilöä keräämään ne purket tai kanisterit tai mitä ikinä. Et, et siis sehän on ihan täysin erilainen kulttuuri. Se on vahva se kulttuuriidentiteetti Japanissa ja se on niin ulkoapäin katsottuna ainakin niin, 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 niin todella niin kuin, miellyttävä. Ja naistenkin asema on viimeisen viiden vuoden aikana niin kuin, roketoinut. Eli kun katsotaan sitä, että miten paljon naisten, niin voisi kuvitella, että Japani, joka on yltiöperinteinen maa, niin, niin olisi tältä osin niin kuin, ihan Pohjasakkaan, niin Pohjasakkaan. Kivikaudella joo. Niin se on ihan hmm. samalla tasolla kuin Suomi nyt. Että tota, siellä on niinku naisten osallistumisaste huitelee, mä en nyt muista mitä prosentteja nämä on, mutta ne huitelee ihan samoissa lukemissa kuin Suomessa. Et, et, tota, et, et, suosittelen ajattelemaan asioita uusiksi, suosittelemaan menemään Japaniin. Toki on samanlainen paikka kuin Singapore, sä voit, ehkä se on sitten sillä varauksella, että joo, että Suomi poika on ehkä ollut vähän sinisilmäinen tai jotain, mutta mut siis siellä on vahva fiilis että sellaisessa niinku multimiljoona asukkaan kaupungissa, että et, ihan turvassa siellä. Keskellä yötä hillut, jos hillut kotiin päin, niin ei niinku. Moro, ole pas, häivää. Moro, kiinnostaa. Ehkä mä oon seuraava Rahaporin lähettiläs, joka käy sitten vaikka Japanissa no, sä tarkemmin tutkimassa sitten, paikan päällä, että Tää. mitä siellä oikeasti tapahtuu. Joo, tämä pitäisi kyllä tehdä. Mutta hei, kai teit jotain muitakin huomioita kuin Joo. pelkästään Kiinasta, tästä Aseanista ja Japanista sitten. Että, et, pakkohan sit, sä varmaan kattelit sitä horisonttia siellä leijonapatsalla ja, mm. ja, ja tota, annoit sen Singhan poreilla kurkussa ja mietit näitä asioita, <laughs> mutta tota, <laughs> mitä, mistä muusta siellä puhuttiin? No siis ot, otetaan nopeana, nopeana kertauksena, niin Indonesiassa on siis niin kuin ja akku, raaka että se on niin Suomi. Että se on niin paikallinen suomisen ako. aku, aku. Verrokki, se on Suomen verroki käytännössä. Mettäs, että se, kummassa saadaan pöhinä aika. Niin, niinkö? että kummassa, niinku kumpi onnistuu hyödyntämään, niin hyödyntämään, tätä oman etunsa niin kannalta mahdollisimman hyvin, niin sitä, sieltä voi nyt ottaa sitten verrokkia. Mutta se on niin kuin, siellä on niin kaikki tällaisen sähköautotuotantoon niin liittyvää juttuun, niin se, siellä on se pöhinä. Digitalisaatiota, eli esimerkiksi Apple, Samsung ja Intel, niin ne on ne löytyy Taimaasta, Malesiassa tai ja, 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 ja Vietnamista. Ja hiilidioksiditonta Legoa tehdään muun muassa Vietnamissa. Eli siis ei pelkästään tehdä Legoa ihan sama, miten se tehdään, vaan siellä tehdään hiilidioksiditonta Legoa Vietnamissa. Että, että niin kuin, siis mä myönnän itsekin, niin kuin mielikuva jostain Vietnamista niin on sellainen, niin kuin, sehän on niin sitä tasoa, mitä niin jossain amerikkalaisessa Vietnam-elokuvissa saattaa päätellä. Mutta mut siis niin kuin Vietnamissa tehdään nyt sitten hiilidioksiditonta Legoa, niin todellisuus voi nyt iskeä si- niin sanotusti, kun tuota, ei ole tarpeeksi usein tai riittävällä intensiteetillä seuraa näitä Ei ole tarpeeksi usein käyty sieltä. Joo. Muuta, muita, tällaisia niin kuin huomioita, isoja teemoja niin kuin Aasiassa, niin on tämä lohkoketjun hyödyntäminen. Ihan, se on niin kuin käytössä. Että, tota, sitä käytetään niin kuin monessa eri asiassa. Esimerk, niin kuin, ja, ja, lohkoketjuteknologian niin kuin perimmäinen niin kuin, itsestään itsestäänselvin asia, niin on erinäiset niin omistusluettelotyyppiset ratkaisut. Ja siellä ne on niin tuotanto laitettu, kun Suomessa ne korkeintaan pyörii jossain Powerpointissa, että olisi kiva juttu. Kyllä, Os osakemarkkinoilla, korkkomarkkinoilla, varainhoidossa, niin nämä on niin kuin pienin askelin, mutta näitä on jo käytössä. Eli elikkä, elikkä esimerkiksi niin kuin osakemarkkinoiden omistusluettelo, tällaista niin Euroclear-tyyppistä ratkaisua, niin sille löytyy jo niin kuin, tällaiset niin kuin, luokokkoketjuun perustuvia niin tota, omistusluetteloita. Okay. Sitten digitaaliset assetit, siis puhutaan niin kuin koineista, NFTistä, non-fungible tokensista, varmuustokensit, ä, ä, tällainen niin kuin omistuksen todistaminen ja turvallisuustekniset asiat täysin käytössä. Sieltä löytyy e Bitcoin ETP:tä, eli siis Bitcoin-rahasto, joka periaatteessa sijoittaa ei periaatteessa, vaan oikeasti laittaa kaikki rahat, kun tulee rahastoon, niin menee suoraan siihen, että ostetaan sitä bitcoinia. Eli ne on, se on niin primääri, se on fyysinen, lainausmerkeissä fyysinen rahasto. Onko nämä nyt kuuminta siellä tällä hetkellä? No en mä tiedä, onko ne kuuminta hottia, mutta nämä nyt, nyt, on niin kuin, otetaan käyttöön. Niin, semmoisia järkeviä sovelluksia otetaan käyttöön. Järkeviä juttuja, tai kokeillaan kaikkea ja katsotaan, mikä lentää. Hmm. Et se on, se on niin ehkä se, se niin kuin, mikä mun on tosi innostavaa asiassa, että et, et, et siellä on niinku sellaisen lapsellisen innostuneita kaikesta mahdollisesta, mitä maailmassa tapahtuu. Sitten siihen lähdetään niinku ihan täysillä mukaan ja kokeillaan kaikkea. Ja sitten niistä yhdeksästä tai kymmenestä jutusta, niin yhdeksän ehkä lennää, mutta se yksi lentää ja sitten se on niinku everybody's happy. Eikä kukaan tule sit sanoa, että mitä minä sanoin, että sä mokasit. Niin, ja, best sitten, niin, että tota, mitä että, minä sanoin, hm, että, hm. että ei tuo kannata, vaan siellä vaan tehdään. Joo. Ja, ja tota, jos on omistusluettelo digitaalisesti tässä, niin, niin sitten nämä tokenointi, se, että niin kuin tai omistusoikeuden ö, muuttaminen digitaaliseksi tokeniksi hajotetussa omistusluettelossa, esimerkiksi rahastoosuudet, niin ne tehdään, niin niistä tehdään tokeneita, niin me voidaan, niin kuin, jos mä omistan jotain rahastoa, mulla on osuuksia, jos mä haluan päästä niistä eroon ja sä niitä ostaa, niin mä voin antaa ne suoraan sulle maksua vastaan tietenkin. Mm. Ei tarvitse niin mennä rahastoyhtiön kanssa kautta. Tällaista tehdään. Se tarkoittaa sitä, että tätä vaihtoa voi harrastaa 24 tuntia päivässä, 7 päivää viikossa, niin. 365 päivää vuodessa. Ja niin tämä vaihto voidaan kirjata ja hallinnoida avoimessa niin kuin kaikille näkyvässä omistusluettelossa. No, miksi tällaista tehdään? Miksi niin eihän tätä tehdä niin kuin siis itsensä takia, vaan tämähän on kustannustehokasta, Ö, varmistukset on suoraan älysopimuksessa. kun tämä on toukeni, niin tässä on tällaiset niin kuin, älysopimuksen mukaiset niin kuin, varmistukset. että you can't fuck it up. Et se, se niin kuin, menee vain yhdellä tapaa tai, tai sitten ei ollenkaan. Vähentää välikäsiä määrää, siis kitkaa, kustannuksia. Aikaa. Aikaa. Likviditeetti, pa, paranee sen takia, että, että, kuka tahansa voi milloin tahansa käydä kauppaa kenen tahansa kanssa. Ei tarvitse mennä soittaa sinne ottaa se Tiedätkö, veivata sitä luuria ja soittaa, että haloo, onko tämä nyt niin rahastoyhtiössä Että... Asiakaspalvelu jonossa, että sinulla on tässä edessä 17 paina, asia asiakasta. Ja joo, tuota... joo, joo, ja paina yksi, jos haluat lunastaa, kaksi, jos haluat merkitä, 368, jos haluat puhua asiakaspalvelun kanssa. Että tota, et, et näin. Et, et, siis näin. Tämä on niin yksi juttu. Sitten ö, tekoälyä mietitään paljon, tietenkin sama homma kuin täällä. Et siinä me ei erota. Niin... Ei, ei, tämä ei ole mikään tällainen länsimaalainen, niin kuin me ollaan edellä. Mm. Eh, tai ollaan me jossain määrin. Niin kuin tällaiset large language uh, uh, tota niin, modellit eli isot uh, tota noin, no, kielimallit. kielimallit, miehen, chat GPT ja kaikki on tehty. Niin Joo, tota... Niin, niin tota, ne on ehkä uh, keksitty Jenkkilässä käytännössä, laitettu tuotantoon Jenkkilässä, mutta mut, se on maksanut ihan helvetisti. Ja sitten asialaiset on enemmän, että okei, okay, hyvä, nyt se on käynnissä. Miten, mm. Mihin kannattaa keskittyä? Niin, copy with pride, eli tota, katsotaan, katsotaan miten se on tehty. Pikku se tuunantaa sitä ja saada ehkä siitä jollain tavalla taloudellisesti toimivampi malli. Niinkö? Juuri näin. Ja, ja tota, mietitään ehkä just näin päin. Että, ja tämä oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen esitys, mitä sieltä annettiin. Että et, okei, okay, what's the point? Et mikä on se pihvi? Et mi, mihin? nämä isot kielimallit soveltuu. Ja verra, Vertailtiin tällaisiin niin kuin tietokantoihin, kun ne tuli 70-luvulla, että että, okay, että että montako niin kuin, tietokantaa tarvitaan, montako kielimallia tarvitaan. Sitten todetaan, että ollaan todettu, että se on ihan väärä kysymys. Se on ihan se sama, että et ne on ne kilkkeet, jotka väännetään näiden kielimallien päälle, joka on se ratkaisu. Ihan, ihan samalla tavalla, kuin kun se niin kuin käyttäjien liittymä aikoinaan niin kuin erinäisiin tietokantoihin niin oli se juttu, josta alkoi syntyä lisäarvoa, niin kielimallien ohalla niin, niin se on just tämä sama asia, että se on se, se, on se rajapinta. Ja millä tavalla sä käytät sitä kielimallia, joka, joka on ratkaisevassa asemassa? Et ei, ei kannata niinku miettiä nyt niitä kielimalleja, vaan otetaan ne annettuna ja sitten mietitään, että miten niitä pystyy soveltaa. No mihin ne sitten soveltuu parhaiten? Tämä on niinku, aivan loistava. Ö, tässä niinku, verrattuna niinku tällaista, että paras tilastollinen soveltuvuus versus deterministinen vastaus. Että kun sä käytät sitä kielimallia, niin onko se sellaisia asioita, että, että se menee niin kuin aina hehtaarilukemaltaan suullin piirtein, aina osuu se vastaus, vai sellainen, että aina joka kerta, kun sä kysyt samalla tavalla kielimallilta, siellä tulee, pitäisi tulla aina se sama vastaus. Niin, että se osaa toistaa sen samantyyppisen niin. kysymyksen, antaa sama vastauksena. Joo. Niin. niin, tämä jälkimmäinen ei ole kielimallien juttu. Että jos sä tarvitset jotain determinististä polkua, siinä hyödynt kielimallin hyödyntämisessä, niin se ei ole se juttu, vaan kaikki tällainen niin kuin vähän epämääräisempi. Vähän tämmöinen taiteilijaluonne. no niin, sinä sen sanoit. Se, onko se tekoalue on sellainen taiteilija käytännössä? Sekö no, se oli se johtopäätös? No, no, puhutaan just siitä, että, että niin kielimallit on hyödyllisiä varsinkin matalan tarkkuuden ää, ja luovuutta kaipaavissa ratkaisuissa. Eli sellaisissa siis näet okei okay, kirjoita kirja, sävelä musiikkia, luo kuva niin sehän ei ole, niin kuin, joka kerta kun se tekee sen, niin se on vähän erilainen ja se on ihan fine. Että se, se on vähän niin kuin, Vähä niin kuin fiilis pohjalta. tulee erinäköinen tuotos kuin perjantaina. Joo, ja, ja tämä on nimenomaan se, mihin kielimallit ikään kuin soveltuu tähän ja sitten niin kuin päätöksenteon ö, tukifunktiona. Eli tavallaan, että sä haluat et, et niin niin dataa tai, tai jotain ängliä, niin sä voit kysyä sieltä kielimallilta, että Hei, me ollaan nyt mietitty, että me ostetaan toi firma, investoidaan siihen, onko siinä siitä jotain negaa olemassa. Niin sitten kysyt kielimalta, että sieltä tulee. Tällaisia juttuja on ilmentynyt. Sitten totta kai sun täytyy vielä tarkistaa, että ne pitää paikkansa, mutta kuitenkin siis tämän tyyppistä. Sellainen pieni apuri, helpperi siinä. Joo. Tarkoittaako se sitä, että, että insinööri ei korvata tällä tekoälyllä, että insinööri saa pitää sen tarkkuutta vaativan työnsä vielä? Se on juuri näin. Et, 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 et niin Suosittele hotelli, ostos, lääketieteessä diagnoosi. Niin, niin se on sellainen, se, antaa, se ehdottaa diagnoosia. Tämä näyttää nyt siltä, tämä rötkenkuvan valossa näyttää nyt siltä, että tällä tyypellä on niin kuin, tota, aivokasvain tai, tai, tai keuhkosyöpä tai mm. joku tauti. Ja, ja sitten leikuri vielä varmistaa, että niin joo, tätä mä en ole tullut ajatelleeksi, voisiko se olla, Ah, kato, hitto tähän on tämä. Tällaiseen se, se toimii, eli niin luoviin juttuihin, missä se ulostulo on joka kerta, vaikka se kirjoitat sata kertaa sen saman lauseen siihen prompteriin, niin se on sata eri vastausta. Et se, sellaiseen tekemiseen, missä tämä on ok, niin siihen se soveltuu, sitten täällä päätöksen tueksi. Kielimalat on tosi huonoja tarkuutta vaativissa ja, ja kriittisissä toiminnoissa. Eli älä käytä kielimallia, jos on pitää laskeutua lentokoneella. Et se, siinähän se, se, se tarkkuus ei riitä. Et jos on niin sun, no hei, me tultiin, me tultiin tonttiin, että eikö tämä mukaan ollut onnistuminen? Niin tultiin etupyörällä tässä. Niin. Tota. etupyörällä suoraan pepelikköön. eikö et, et, tämä nyt ole suunnilleen oikein? Jos sata kertaa pyydät ja laskeutua lentokoneella, se laskeutuu joka kerta eri paikkaan, eri tavalla ja todennäköisesti yhtä huonolla menestyksellä, niin kuin lähtökohtaisesti. Tämä on niin kuin se, se iso huomio, tämä, on totta kai, tämä ei ole aasialaisten keksimä huomio, mutta siellä niin kuin heti laitetaan se fokus siihen, mikä on se pihvi. Ja, ja sitten ehkä se suuri huomio tästä niin on se, että, että kielimallien merkittävimmät läpimurrot, tai siis siinä, missä se kielimalli muuttaa sitä toimialaa, niin, niin se on se, missä se on niin kuin kovinta, kuuminta hottia, eli missä, missä niin kuin tai palvelu, tuote tai palvelu muuttaa niin kuin tavallaan muotoaan. Et, et, niin kuin, niin, niin esimerkiksi siitä, että, että niin kuin itsestään ajava auto, niin siirrytään siihen, että hei, perille, perille pääsemisen palvelu. Tiedätkö, että, että se, se, se tarve muuttuu kokonaan, koska lähtökohtaisesti perille pääseminen on se on niin kuin se juttu, minun pitää nyt päästä täältä jonnekin. Sehän on se primääri asia. Ja sitten, joo, tähän mennessä, niin se tarkoittaa sitä, että minun pitää, pitää olla se auto, mun pitää saada se parkki, parkkiin, minun pitää mennä sinne, minun pitää käynnistää se, ajaa se ulos parkkitalosta, ajaa liikenteessä päästäkseni tonne. Mutta sitten niin kun sä voit yhtä hyvin pyyhkiä koko tämän homman ja, ja niin keskittyä siihen, että okei, me palvellaan. Niin Sua, se, se, tuote, se, tu, se, tuote, ei ole enää tuote, vaan se, sitä tuotteesta tulee palvelu, eli pääsen perille. Eli voiko sanoa, että porukka se Singaporossa on keksinyt taksin? <laughs> ehkä niinkin, mutta mut siis, tämä oli ehkä, eh, ehkä vähän niin kömpelö vertauskuva, mutta tällä vertauskuvalla mä yritin niin siis avata sitä, että mihin se kielimalli niin soveltuu. soveltuu, se soveltuu niinku, missä se vaikutus on suurimmillaan. Ja se vaikutus on suurimmillaan sellaisissa tekemisessä, missä se, pal se olemassa oleva tuote tai palvelu niin kuin muuttuu. Se yhdistellään ehkä isommaksi palveluksi, niin. kokonaispalveluksi, niinkö? Juuri näin. Mut Juuri onks näin. Se, et jokainen puhuu tästä tota, tekoälystä siellä vai onko se semmoinen, että se oli nyt kova topikki siellä? No se oli sielläkin ko kova topikki ja se, se ehkä tällaisen yhteenvetona, niin, niin just näin, että, että täällä kun vielä kinastellaan niin tavallaan näistä lohkoketjujen hyödyllisyydestä ja se on vähän niin noin rastatyypit ja noi, noi tota, liima, tai, tollaset, niinku, pitkähiuksiset tyypit tai pit, part, tyypit, jotka harrastivat sitä, sitä, jossain kellarissa, jossain pimenossa niinku, näitä, näitä lohkoketjuasioita. Niin, niin, tuolla se on niinku, tavallaan, et, katsotaan mikä on hyödyllistä ja aletaan tekemään. Niin tuolla ne kulkee ulkoilmassa? Ne, tota... ne kulkee ulkoilmassa niillä on, niillä on kauluspaita päällä ja kaikki on ok. Et, et, et siis, niinku, se on tavallaan se asioiden omaksuminen ja kokeileminen, niin niin se on niin levelillä. Ja siellä ne asuu siellä kahden minuutin siinä, tornitalossa siellä. Tota. Niin. ja mm. sitäkin. Ehkä, joo. Joo, joo. Ja, ja sitten samalla, sama, sama juttu tämä tekoäly, että mietitään, ei aleta niinku kiusaa, sitä, ei aleta tappelee sitä kehitystä vastaan, ei aleta niinku löytää, että katon nyt, että ei se osannutkaan tätä, vaan mietitään sitä, että mikä on se, Lisäarvopalvelut. Mi, missä on se pihvi? Mm. Mi, mikä on tämä, minne tämä, missä tämä hyöty on suurim, suurimmillaan? ja sitten aletaan tekemään sitä. Niin antaa niiden jenkkien investoida ne miljardit niihin tota, kielimalleihin. Siis sadat niin, miljardit. Niin, nii, Sille oikeasti sille, että antaa niiden polttaa se raha, mutta jos pysyt tekemään jonkun hyvän kikkareen siihen päälle, niin. mitä, mitä sitten tota, porukka globaalisti tarttisi. Niin, niin tota, vertauskuvanollisesti mm. se on just näin, että kielimalli on tavallaan se, se tietokone tietyllä tapaa ja siihen niitä Windowsit ja Wordsit on niitä rajapintoja siihen, niin kuin Tie, siihen tietokantaan, joka on siinä tietokoneessa kovalevillä, jolla, jolla sitä niin kuin, asiaa pystyy hyödyntämään. Ja, ja ne kilkkeet voi olla ihan mitä vaan, PowerPointia, Wordia, ja Exceliä, ja, niin kuin, whatever. Ja, ja nämä on hyödyllisiä. Ja samalla tavalla niin kuin kielimallin osalta, että ei mietitä niitä kielimalleja, että se on niin, kuin se, se, on, niin kuin se PC. Mietitään sitä, että minkä näköisiä kilkkeitä siihen voi niin kielimalliin lyödä päälle ja, ja, jotka, ja minkälaiset, minkälaiset kilkkeet on niitä, jotka tuo suurimman lisäarvon. Ja sitä aletaan vaan tekemään. Et, et niinku, don't fight the niinku, progress. Et, et, o, niinku, let's be progress. Vähän niin kuin näin. Oliko tämä nyt suurin piirtein se anti, mitä tältä resulta oli niinku tiivistettynä tunnin pakettiin? No oli tämä suurin piirtein just näin. Ja sitten siellä on, niinku, siellä on, tyypillisesti kaikki, kenen kanssa puhut, niin ne on Ne puhuu natiivi englantia. Niin Singaporessa muistaakseni on neljä kieltä tämmöistä. Tota, joo, mutta mut siis englanti on, on pää, siis niinku kansallinen kieli. Se on niinku, niinku Suomessa suomi ja ruotsi, niin siellä se on englanti. Ja, ja, tota, ja, ja siis tulevaisuuden usko on vaan aina niin nextillä levelillä. Et vaikka siis sielläkin on ongelmia, niin kuin me tiedetään, niin kuin Kiina ja geopoliittiset paineet ja näin, niin Aina siellä on jolla, joku tapa, jolla luovi, jolla pystyy, niin kun, joku pystyy hyödyntämään sitä. Ja sitä mennään sitten sinne ja mennään täysillä. Ja kokeillaan ja tehdään ja mokataan ja voitetaan. Ja joo, on siinä se kääntökin puoli. Eihän se yhteiskunnallisesti ole kaikkialla asiassa sillä tavalla asiat hyvin kuin Suomessa. Ei ole niin, että kaikki saa, kaikilla on samat edellytykset päästä niin kun, elämässään eteenpäin. Ei tietenkään voi olla, siis ei voi olla, vaan se on selvää, että, että niin kuin nämä ympäristöasiat ei ole millään tavalla niin yhtä framilla siellä vielä. rahaahan tulee ohjaa, pakottaa ne myöskin siihen. Ja, ja niin kuin sanottu, hiilidioksiditonta legoa tehdään Vietnamissa. Te, ei se tarkoita sitä, että sitä ei ole. Mm. Mutta mut, mut, se ei ole niin kuin yhtä, Se on jäävuoren huippu, mutta... Tota... Mut, mut se on tulossa. Joo se päällimmäinen on se tekemisen meininki ja, ja tulevaisuuden usko. Et, et, niin kun vaikka on sielläkin niin pilviä taiva, mustia pilviä taivaalla, niin, niin tota, halutaan mennä ja tehdä ja eteenpäin. Eiköhän me sitä odotellessa sitten mm. siirrytä taas kohti seuraavaa kipaletta. Kiitoksia tästä. Joo, Kiitos. Voi laittaa taas se modernisti, ei lohkoketjulla, mutta faksilla voitte laittaa palautetta. Joo, Meillä toimii faksi vielä. <laughs> Faksilla toimii. Tietääköhän niin edes puolet meidän kuulijoista, mikä faksi on? Ei sillä ole mitään merkitystä. Se kuulostaa hyvältä. Laitatte Noniin. sillä palautetta tai hashtag rahapori tai joku muu tapa. Niin tota, Joo, yes. Taas ensi viikkoa kohti. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ette et saa sijoittamia sivaroja takaisin.